Moikka ja tervetuloa uuden Karavan koeajojakson pari. Tänään me koeajetaan Hymerin B-Class MCI 600 White Line auto. Mutta ihan alkuun katsotaan teknisiä tietoja. Siinä oli tekniset tiedot. Ja niin kuin huomataan ja tuosta BMCI 600 merkinnästäkin selviää, niin kyseessähän on integroitu malli. Ja katsotaan tätä autoa tästä, niin tyypillisesti integroituihin autoihin niin on todella iso tuulilasi. Konepellissä loistaa Mersun merkki ja sitten Hymerin logoa. Puskurit on maalattu valkoisiksi korin mukaisesti ja alhaalla täällä on sitten vielä sumuvalot ja staattiset kaarevalot. Mutta siinäpä tää noin pääpiirteissään keula on. Sen verran ehkä tuolta ylhäältä vielä, että on tommoset linja-automalliset peilit ylhäällä. Autossa on Continentalin One Contact Camper kumit 225/75 16 tuumaa ja 16 tuumaisilla Mersun alumiinivanteilla, ja nämä kumithan on vielä M+S, jossa on vielä tämä Alppi- ja lumitähtimerkintä, eli käy sitten ihan virallisistakin talvirenkaista. Ja White Line logoa siinä auton kyljessä. Selkeästi huomaa, että tyyli on myös tätä White Linea, valkoinen, alahelmat valkoista ja sitten on vähän tätä tummaharmaata raitaa ja näin. Sivuikkunoissa kaksoislasit eli lämpölasit. Sitten on Comfort ovi ikkunallinen ja sen yläpuolella on LED-valastus tähän sisäänkäyntiin nähden ja täällä alhaalla sähköinen rappu sisäänkäyntiin helpottamassa. Sitten on Kempsan luukku ja auton sähkön sisäänotto. Ja täällä takana sitten ylhäällä on makuuhuoneen ikkuna avattava ja sitten valtavan kokoinen takatallin ovi. Ja myös sitten takatalli on kyllä hulppeen kokoinen. Tässä takatallissa on kantavuutta 350 kiloa. Täällä on alumiininen turkkipelti pohjalla. Muuten on tätä huopasisustaa. Ja sitten on hyllyä täällä. 2 kappaletta 230 pistorasioita. Ja sitten vielä ulkosuihkuvarustuksessa ja paljon kiinnityslenkkejä. Tässä on sitten lattialämmitys, nestekiertoinen lattialämmitys, kun autossahan on Alden nestekiertoinen lämmitys. Ja valastus tietenkin takatalli luonnollisesti. Semmoinen takatalli ja mennään katsomaan minkälainen toi itse auton takaosa on. Hymerin takaosa kun katsoo, niin mulla ainakin ensimmäisenä kiinnitti huomio siihen, että tässä autossahan on verrattain korkea maavara. Ja se varsinkin täällä takana, nyt kun katsotaan tänne niin sanotun puskurin alaosaan, täällähän on tämmöinen diffuusoria niin kuin muistuttava musta helma. Niin tää on todella korkea tää maavara täällä. Ja täällä on sitten Hymerille tyypilliset takavalot tähän mallisarjaan ja Mersun merkkiä, ja sitten ylöspäin kun mennään, niin siellä on mun mielestä erinomainen Mersun peruutuskamera ja sen yläpuolella sitten lisäjarruvalo. Ja sitten vähän tommonen tuuliohjain tuolla muotoiltu toi perän yläosa tollaseksi, että siellä on tommonen pieni
spoileria muistuttava lippa. Siinäpä toi takaosa onkin ja mennään eteenpäin. Ja kuskin puolella on myös suuren suuri takatallin ovi ja tästä kyllä pitää antaa pisteet Hymerille, koska on aikaisemminkin ollut sitä mieltä, että silloin kun kyseessä on iso takatalli, niin molemmin puolin pitäisi olla samanlaiset isot ovet. Helpottaa sitä lastaamista ja purkamista. Joo, hieno homma. Ja sitten ylhäällä avattava makkarin ikkuna. No täällä alhaalla sitten takatallin oven alapuolella, niin täällä on sitten 150 litrasen harmaavesisäiliön poistoputki. Itse venttiilin avaaminenhan tapahtuu tuolla kojetaulusta, nimittäin siellä on sitten katkaisija, jolla saadaan täällä avattua tämä sähköinen venttiili. Joo, sitten 180 litrasen raikasvesisäiliön täyttöpiste tässä. Autossahan on kaksoispohja ja sekä tämä raikasvesisäiliö että tuo harmaavesisäiliö on siellä kaksoispohjassa eristetyssä ja lämmitetyssä tilassa, eli toimii erittäin hyvin talvipakkasellakin. Jääkaapin ritilät siinä ja sitten tullaan tästä seuraavaksi eteenpäin, niin on keittiön avattava ikkuna ja kun me tullaan tänne alas, niin puhuin tuosta kaksoispohjasta, niin täällä on sitten luukku ja täällä on iso tavaratila ja tuolta keittiöstä käsin on vielä lattialuukku, josta pääsee tänne tavaratilaan, niin hyvä kellaritila ja täällä on sitten vielä paikka raikasvesijärjestelmän suodattimelle ja muutenkin tuossa sitten venttiilejä. Noin. Alden pakoputki tässä ja sitten tässä seuraavaksi on täältä paljastuu tämän luukun takaa niin paikat 2 11 kilon kaasupullolle ja täällä on automaattinen kaasupullojen vaihtaja, jossa on myöskin sitten kaasusuodattimet ja täällä on sitten muuten vielä letku harmaavesityhjennystä varten, että jos ei ihan pääse siihen kaivon päälle ajettuun, niin sitten voi letkulla ja laittaa tyhjentää letkun kanssa. Ja sitten tässä yläpuolella onkin avattava Dineten ikkuna. Ja dieseli eli polttoaine täyttöpiste on tässä kuskin oven takana. AdBlue täyttöpiste onkin sitten tuolla konepellin alla. Tällainen Hymer BMC i600 on ulkoapäin ja mennään katsomaan minkälainen ohjaamo on. Täällä ollaan ohjaamossa ja aika tyylikkäästi Hymer on saanut integroitua tämän Mersun kojetaulun tänne BMC i600 ohjaamoon. Ihan ensimmäiseksi silmään pistää tämä Mersun iso kosketusnäytöllinen multimediasoitin näyttöineen. Mutta katsotaan sitä ennen, niin täältä ylhäällä niin täällä molemmilta sivuilta saadaan pimennysverhot tietenkin ja sitten täältä edestä nousee manuaalisesti. Saadaan päiväsaikaa tämmöisellä näkösuojana toimimaan tää ja sitten vedetään ihan ylös asti se, niin sitten saadaan se pimennysverhoksi toimimaan. Kojetaulussa, no siellä on kaiutinta upotettuna ja täällä on mukitelinettä. Luukun takaa tulee sitten esille 12 voltin pistorasia sekä USB-C pistorasioita. Ja katsotaan täältä vasemmalta päin, niin täällä kuskin ovessa on sitten kuljettajan oven sähköisen ikkunan katkaisijat. Tässä koetaulussa sitten vasemmalta niin on sähköisten peilien säätönuppi, niin ikään peilien, nämä on lämmitettävät peilit, niin niiden sen katkaisija.
Ja sitten tuossa aikaisemmin puhuin tuosta harmaa vesisäilien tyhjennyksestä, että se tyhjennetään täältä koetaulusta, niin täällä on sitten se sähköisen harmaan vesisäiliön tyhjennysventtiilin katkaisija. Vasemmalta täällä on sähköinen käsijarrun katkaisija, valokatkaisijat. Monitoimiratti on nahkaa ja mikä parasta siinä on tilt-toiminto niin syvyys- kuin kallistussuunnassa, niin saadaan varmasti hyvä ajoasento. No monitoimiratissa sitten äänitorvi keskellä, sitten täällä on limitteriä ja adaptiivisen vakionopeuden säätimen katkaisijat täällä ja säätimet. Sen lisäksi täällä on sitten hands-free-toimintojen sekä tämän multimedia-laitteen säätimet. No, auto on 9-vaihteinen automaatti ja sen vaihdevalitsin on tässä oikealla puolella olevassa viiksessä, mutta sen lisäksi sitten ratissa on sitten täällä vaihdeläpät, eli oikealta puolelta saadaan vaihdettua isommalle vaihteelle ja vasemmalla sitten alaspäin pienemmälle vaihteelle. Täällä on moottorin start-stop käynnistysnappi sekä start-stop eco-mode katkaisin. Sen alapuolella on Bluetoothille erillinen katkaisin ja sitten täällä asunto-osan rappusten ylösvedon katkaisin. Tosiaan iso multimedia-näyttö, missä on sitten peruutuskamera, erittäin hyvä kameranäyttö siinä ja on tietenkin tämä multimedia-soitin ja navigaattori. Ja sen lisäksi siellä sitten pääsee ohjaamaan auton omia toimintoja. Ilmastointilaite siinä ja alapuolella sitten mukitelinettä sekä SOS hätäpuhelunapit. Oikealla puolella sitten koetaulu, niin siellä on sitten luonnollisesti apu kuskille, turvatyynyä, kaiutinta ja sitten täällä apukuskin penkin takana tai vieressä, niin siellä on lattialla vielä lukittava erikseen lokero, joka toimii esimerkiksi tämmöisenä turvasäilytyslokerona. Mutta semmoinen ohjaamo pääpiirteissään tässä ja eikös lähdetä kokeilemaan, miten Mersu-alustainen Hymer kulkee. Ensimmäinen huomio autosta, niin mukavan hiljainen ajettava moottorin käyntiääni on tosi miellyttävä ihan hiljaisesta nopeudesta kiihdyttäessäkin, niin oikein tommonen henkilöautomainen ääni siellä ja muutenkin tää 9-vaihteinen vaihteisto niin toimii mukavasti moottorin kierrosten kanssa. Vaihteet vaihtuu tosi pehmeästi. Sitten mennään tähän ajoasentoon, niin penkissä on niin korkeuden säätö, reisituen kallistuksen säätö kuin luonnollisesti selkänojan kallistuksen säätö. Sitten selkänojasta löytyy vielä ristiselän tukea säädettävä sellainen ja on penkin lämmittäjät. Mutta ajoasentoon vaikuttavia tekijöitä nimenomaan tämä monesti mainitsemani ratin kallistuksen säätö ja syvyyden säätö, niin tähän saa tosi mukavan ajoasennon ja se yhdistettynä tähän moottorivaihde laatikkotekniikkaan ja hiljaiseen ajoon, niin kyllä täytyy sanoa, että tämä Hymeri on miellyttävä ajettava ainakin näissä 7-80 nopeuksissa. Seuraavaksi lähdetään tuohon vähän mutkaisemmalle tieosuudelle, niin katsotaan sitten miten tämä alusta toimii. Tässä on takana niin sanottu erillisjousitus, vääntöjousimekanismilla toimiva
tai vääntövarsi. Ja sitten edessä sitten tietty ihan perus erillisjousitus. Varsinaisesti tämähän on niin kuin lähtökohta ja niin kuin Hymer ja Alkon yhteistyössä tekemä toi alumiininen kaksoispohjan rakenne, mutta nykypäivänähän Hymer rakentaa ihan itse alustansa omalla tehtaallaan näissä uusissa kaksoispohjamalleissa, B-sarjan malleissa. Ja nyt tullaan tähän ensimmäiseen mutkaan. Otetaan tämä ensimmäinen vähän rauhallisemmin. Ja sitten tullaan tämmönen vasen oikea mutkayhdistelmä. Katsotaan miten auto keinuu. Pientä semmoista, sanotaan, pehmeyttä, mutta silti kyllä ihan hyvä kaareajo-ominaisuus, mutta nätisti tää tulee näitä mutkia. Iso auto huomioiden niin tietenkin pikkasen kallistaa, mutta joo, kyllä ihan mukavasti tulee, mutta pientä semmoista pehmeyttä ehkä kuitenkin, että joo, tämmöisellä huonokuntoisella maantiellä tai pienemmällä asfalttitiellä, missä on vähän kelirikkoa ja koloa ja asfaltti murtunut ja uraa, niin selkeästi huomaa, että alusta on rakennettu niin kuin tähän ajomukavuuteen, tämmöiseen pehmeyteen. Alusta ottaa terävät iskut todella miellyttävästi ja tää on siinä puoleen tosi miellyttävä ajettava, mutta ehkä omaan makuun sitten kuitenkin aavistuksen pehmeä, että saisi olla pikkasen jäykempi jopa niin kuin alusta ihan näihin kaareajoihin, että tämä auto pikkasen heijaa, mutta toki palautuu, että ei se jää keinumaan, mutta on kuitenkin omaan makuun voisi olla aavistuksen jämäkämpi alusta, mutta mukava tää on sitten kuitenkin ajaa tämmöisen niin kuin justiin tämän pehmeytensä vuoksi. Selkeästi menty sitten se edellä tässä alustan suunnittelussa. No joo, nyt tultiin tähän hiekkatielle ja täällä on koloa, on uraa ja kaikkea. Ja tämmöiset terävät iskut, niin toi jousitus ottaa ihan mukavasti. Ei iske pahasti tänne ohjaamoon. Ja nimismiehen kiharrakin, niin vaikka se tossa tietenkin koko autoa niinku ravisuttaa ja tässä näin, niin meteli on kovempi kuin mikä sit se tuntuma, että auto kyllä tärisee, mutta se ei iske tänne rattiin mitenkään, vaan ihan mukavasti menee tossa. Kyllä voi sanoa, että siististi menee. Joo, kyllä tästä semmonen ainakin 9/10, jos sen täydetkin pisteet voi antaa, että ihan hyvin suoriutu Hymer Mersu tästä hiekkatietestistä. Lähdetään tuonne moottoritielle. Nyt on 35 nopeutta ja laitetaan vähän, painetaan kaasua tonne syvemmälle pohjaan. Ei nyt ihan pohjaa laiteta, mutta
Rivakkaa auto kyllä lähtee. 100 on vauhtia nyt ja 110 ja näin. Jätetäänpä siihen sitten. Niin kyllä moottoritielle kiihdytys sujuu ongelmitta. Ei tarvii sitä murehtia. Tällainen tietenkin auto tyhjänä, niin että sitten pitää huomioida sitten, kun autossa on se 800 kiloa lisää painoa päällä täydessä varustuksessa noin suunnilleen. Niin. Mutta tosiaan hienosti moottori ja vaihteisto toimii ja kiihtyy auto kyllä mukavasti. Nyt ajetaan 100 ja meillä on siinä 1900 on meillä noin kierrokset. Tuossa puhuin alussa, että auto on hiljainen ajettava, niin kyllä tässä maantieajossakin niin moottoritien nopeudessa niin ei tässä tarvii ääntä korottaa. Mukavasti menee, hiljainen niin rengasmelulta, moottoriääniltään kuin tuulen suhinoiltaakin, niin kyllähän tää miellyttävä hiljainen auto on ajaa. Kaiken kaikkiaan jos miettii tätä alustaa, moottoria, vaihteistoa, ajoasentoa, niin kyllä tässä nimenomaan siihen mukavuuteen on satsattu. Pitkällä reissulla ajaa, niin ei varmasti väsy paikat ja sitten tää pehmeä kulku, niin varmasti on mukavaa. Joo, katsotaan, laitoin tuohon adaptiivisen vakionopeuden säätimen päälle. Meillä on nyt se tällä kauimmaisella etäisyydellä, jos kamera vaikka kääntyy eteenpäin, niin katsotaan miten tää toimii. Nyt se pudottaa tähän rekan nopeuteen tätä. Tultiin tuosta 90 ja nyt se pudottaa tuohon 86. Ja nyt me mennään tällä rekan tahtiin sitten tätä 86. Eli hyvin toimii adaptiivinen vakionopeuden säädin. Tämmöisessä liikenteessä, kun on verrattain vähän liikennettä ja maantielle, niin tämähän on oikein näppärä ja turvallinen. Tämä adaptiivinen vakionopeuden säädihän tarvittaessa vaikka pysäyttää auton ja jarruttaa. Että siinä mielessä on ihan hyvä turvallisuustekijäkin. Sitten jos paljon on liikennettä ja niin kun, että autoja tulee ohituksia paljon ja eteen, niin silloinhan tämä tietenkin on ehkä helpompaa ajaa ilman. Mutta tämmöisessä tilanteessa tämä on oikein näppärä. Okei, mutta nyt me ollaan körötelty sitten vakionopeuden säätimellä tämän rekan perässä ja ajatellaanpas testaa sitten miten tämä ohitus tapahtuu. Perutaan vakionopeuden säädin ja nyt on semmonen hyvä tilanne, että painetaan vaan vilkkua ja kaasua ja moottori reagoi ripeästi ja nyt on jo 100 vauhtia. Päästään tän uima-alas kuljetuksen ohi. Kulkuahan autossa olisi huomattavasti enemmänkin, mutta tosiaan kun on kyse 4,5 tonnisesta autosta, niin meillähän on sitten liikennenopeusrajoitus se 100, niin pysytään siinä 100 sitten, mutta auto menee kyllä tätä 100 ja nyt kun varsinkin meillä on tässä uusi asfaltti vielä alla, niin erittäin mukavasti. Mut lähdetään seuraavaksi katselemaan minkälainen tää Hymerin BMCi 600 on sisältä asunto-osan tiloiltaan.
No tämän Hymer BMC i600 sen dinette muodostuu näistä kääntyvistä kuskin ja apukuskin penkeistä, lisäpenkistä sekä L-mallisesta sohvaryhmästä ja tietenkin tästä joka suuntaan liikkuvasta pöydästä. Sisustusvärinähän täällä on tämmöistä vaaleata nahkaa sekä pähkinäpuuta tai puun väriä ja valkoista kiiltävää kaapin yläosaa ja sitten tämmöistä vaaleata kangasta. Tästä sohvaryhmästä ja pöydästähän saadaan lisävuode ja sen lisäksi tuota ylhäältä laskeutuu sitten aika reilun kokoinen parivuode. Katsotaan ne seuraavaksi. No nyt on laitettu tää dinette ja ohjaamo tämmöiseen nukkumistilaan ja sänky laskettu alas ja täältä tulee tosiaan iso noin 145 kertaa 195 kokoinen parivuode ja täällä ylhäällä on sitten 2 kappaletta lukuvaloja USB-pistorasioineen ja alas pienellä tetriksellä rakentelulla saadaan tämmönen lisävuode vielä 5. nukkumapaikka, mutta nostetaan nämä nyt ylös sitten. Kevyesti nousee sänky ja toi turvalukko tohon ja sen jälkeen täältä sitten niin kasataan tää taas tämmöiseen perusasentoonsa. Eli 1 kappale tämmönen ihan pelkkä lisäpatja ja toinen lisäpatja, missä on sitten tämmönen jalka ja tää sitten tulee säilyttää erikseen. Sen jälkeen laitetaan tää istuintyyny tänne omalle paikalle. Otetaan siksi aikaa vielä toi selkänoja pois. Se saadaan tonne perälle. Ja täällä on tämmönen lukko nauha, niin laitetaan se kiinni. Tämän penkin allahan on, tässä näkyy samalla, niin täällä on sitten vielä säilytystilaa vaikka kengille tai jollekin. Ja sitten muut kuin selkänoja paikalleen. Ja vedetään täältä pöytä ylös ja toi istuintyyny vielä paikalle. Noin. Ja nyt meillä on sitten käytännössä taas dinette, kun käännetään vielä kapteenin penkit oikeaan asentoon. Joo, nehän kohtuullisen näppärästi tulee siitä, varsinkin toi yläsänky. No sitten sohvan yläpuolella niin siinä on iso avattava ikkuna, missä luonnollisesti on sitten pimennys- ja hyönteisverhot. Ja sen yläpuolella sitten tässä, niin täällä on verrattain iso yläkaappi, missä on välihylly ja tommonen jakaja sielläkin. Ja sen alapuolella sitten vielä lukulamppua ja USB, USB-C töpselit ja sitten vielä pistorasia ja vielä 230 pistorasia. Ja ihan tässä yläpuolella vielä niin on iso avattava panoraama kattoluukku, tietenkin sitten pimennys- ja hyönteisverhoilla. Sisäänkäynnin yläpuolella hyvinkin perinteisessä paikassa on sitten asunto-osan ja oikeastaan tässä tapauksessa koko Hymerin tämä älyjärjestelmä eli Hymer Connect on tässä 12 voltin päänäytöllä ja Hymer Connectillahan pystyy olemaan puhelimessa appi ja sitten puhelimen kautta myöskin näkee kaikki toiminnot, mitä täällä varsinaisessa paneelissa on. Täältä voidaan mennä, tässä kotinäkymässä on kelloa ja näkyy akkujärjestelmän ja akkujen varaustilan sekä puhtaan raikasvesisäiliön, sen 180 litrasen raikasvesisäiliön, 150 litrasen harmaavesisäiliön tasot tossa ja sitten täällä on merkkivalo, töpselin kuva, että auto on verkkovirrassa ja tässä on vesipumpun katkaisija. Tästä kun mennään vähän syvemmälle, niin täältä voidaan katsoa ajoneuvon tiedot sähköjärjestelmään ja täällä autossahan on Hymerin litiumakkupaketti eli 95 amperitunnin AGM-akku lisättynä 50 amperitunnin litiumakulla ja sitten siinä on sitten tämmöinen älylaturi niille. Sen lisäksi
autossa on 2 kappaletta 95 wattin aurinkopaneeleja. Ja tuosta päästään sitten vielä vesihuoltopuolelle. Ja täältä nähdään alustan tietoja, ajokilometrit, paljonko on lasinpesunestettä. Tällä hetkellä se on tyhjä. Dieselin täyttötaso 27% ja AdBlue täyttötaso 96%. Muun muassa tämmöisiä täältä saa sitten kaivettua ulos. Sen jälkeen tässä vieressäni on kaasupullojen automaattisen vaihtajan trumakatkaisija. Täältä nähdään sitten, kun siellä on kaasupullot paikallaan, niin onko ykkös- vai kakkospullo kyseessä. Sen lisäksi täällä on sitten talvikäyttöä varten sähköinen lämmitin sille, ettei pääse jäätymään vaihtaja. Ja sitten täällä tämä nestekiertoisen lämmityksen ohjauspaneeli, Alden ohjauspaneeli. Tässä autossa on Arctis-paketti ja kun mennään tänne sisäpuolelle, niin me nähdään täältä sitten Arctis-paketti pitää sisällään Alden lämmönvaihtajan. Ja täällä me voidaan esimerkiksi moottorin esilämmitys laittaa päälle tai vastaavasti sitten autolla ajaessa voidaan kääntää lämmönvaihde niin, että se sitten kierrättää tuolta hyödyntää moottorin lämpöjä ja kierrättää sitten tätä pitää asunto-osaa lämpimänä sitten moottorilämpöjä hyödyntämällä. Joo, se noin pääpiirteissään näistä ohjainpaneeleista. No, täällä ylhäällä sitten kaapin takana on yläkaappi, jossa on pari koukkua vaikka avaimia varten. Sitten sen alapuolella on 32-tuumainen televisio, kääntyy täältä. Ja televisio sisältää sitten integroidut kaiuttimet ja Hymer multimediajärjestelmän. Noin se lukittuu sinne. Itse ovessa sitten on pari kappaletta koukkuja. Ikkunassa pimennysverho luonnollisesti. Hyönteisverho tuosta tulee ja sitten alhaalla vielä roskakori. Ja tuohon tuli mieleen vielä tuosta Arctis-paketissa, niin muun muassa täällä alhaalla, kun on tämä sisäänkäynti, niin tuolla on ilmasuuttimet, eli Arctis-paketissa on tämä boosteri, eli saadaan puhallintehoa sitten tämmöisiin kriittisiin paikkoihin, eli sieltä kun Alde lämmittää pattereita, niin puhaltimet puhaltaa sitä vielä, että näin tällä tavalla saadaan myös tehostettua sitten auton lämmitystä ja sitten tämmöisiin kriittisiin paikkoihin varsinkin vielä lisää lämmitysteho. Kun käännytään ympäri, niin tässä suoraan lattiassa alhaalla luukun alla on sitten tämä akkujärjestelmä ja siellä on nämä älylaturit. Ja tämän kulmasohvan alapuolella tässä, niin siellä on vielä vedettävä alalaatikko esimerkiksi kenkiä varten. Ennen kuin keittiö katsotaan, niin tästä otettiin selkänojasta niskatuet pois ja siihen saadaan sitten laitettua tämmöinen nahkasuoja ja oikeastaan koristesuoja, mutta tässä on myöskin tämmöinen pieni jäykistöpala, niin tämä toimii pienenä tasona sitten samalla tässä. Silloin kun ollaan paikoillaan tai sitten jos ihan kaksiste on liikenteessä, ettei tarvii niskatukia, niin ne on sitten aika näppärä pitää pois siitä ja sitten on siistin näköinen toi selkänojan yläosa. No itse keittiö, niin täällä ylhäältä jos lähdetään, niin täällä on iso 4 jaettu yläkaappi. Sen alapuolella on pitkä LED-työvalo, 2 kappaletta 230 pistorasioita täällä. Avattava ikkuna, missä on sitten luonnollisesti pimennys- ja hyönteisverhot. 3-polttimoinen kaasuliesi. Pyöreä rosterinen lavuaari, jossa on sitten tämmöinen pieni kaatolavuaari lisäksi. Ja hana kääntyy tässä. Työtason alapuolella täällä on sitten nämä liesien säätönupit ja piezosytytin. Ja täällä on sitten valokatkaisijat niin tälle työvalolle kuin sitten noille
tunnelma ja muille valoille. Lavuaarin alapuolella tässä on 2 isoa vedettävää vetolaatikkoa ja siellä on vielä roskakori toisessa. Ja sitten tässä on 3 kappaletta vetolaatikoita. Ylimmässä on sitten lokero aterimia varten ja täällä on sitten tavalliset vetolaatikot. Ja tämä alimmainen on tietenkin vähän korkeampi, niin sinne mahtuu just vähän kattilaa ja muutakin. Jääkaappi on Thetfordin korkea malli, jossa on integroitu pakastelokero, pieni vihanneslokero tossa ja alhaalla sitten mukavan kokoinen kori juomille, jossa on vielä sitten tämmönen jakaja, jolla voi sitten jaotella noita tiloja. Ja jääkaapin alapuolella vielä vedettävä laatikko ja puhuin tuossa aikaisemmin tosta, että kaksoispohjassa on reilusti tilaa, niin täältä keittiöstä tosiaan pääsee sitten käsiksi tänne kellaritilaan, niin siellä voi oikeasti toimia hyvänä ruoka- tai viinikellarina tämä kaksoispohja tässä kohtaa. Semmoinen keittiö ja eiköhän se ole seuraavaksi perinteisen vessan tilavuustestin aika. Vessassahan on oikein mukavat tilat istua. Täällä on polville ja jaloille tilaa parimetrisellekin kaverille ihan heittämättä ja vaikkei vähän pidemmällekin koripalloilijalle. Hartiatilaakin on vielä molemmin puolin ihan mukavasti, eli hyvin mahtuu. Vessapaperi, telinekin tulee tuolta vessapaperi ihan mukavasti tähän suoraan aika ergonomisestikin. Ja on lavuaari, pieni lavuaari, kääntyvä hana ja 2 kappaletta sitten hammaspesumukeja, peili, ylävalo ja tässä yläpuolella 2 kappaletta noita kaappeja, yläkaappeja. Ja sitten on suihku, jota voitaisiin katsoa seuraavaksi. Makuosaston saa eriytettyä muusta tilasta tämmöisellä näkösuojaverholla. Ja tämän erillisvuoteiden alapuolella on isot vaatekaapit. Apukuskin puolella on hengaritangolla varustettu kaappi ja tämä nousee tästä herkästi ylös, niin sinne pääsee sitten näppärästi käsiksi, kun on jaettu toi patja. Ja kuskin puolella niin on sitten tämmöinen hyllyillä varustettu kaappi. Siinä nyt ei sitten olekaan sitä mahdollisuutta, että tämä sänky nousisi ylös. Ja tosiaan tässä rappusissa on integroidut erilliset tikapuut ja tähän väliin saadaan lisäpala ja patja, niin tästä sitten rakentuu koko auton levyinen sänky, johon sitten pystyy kyllä helposti majoittamaan vaikka tilapäisesti 3 henkilöä. Joo, sellainen oli se, kun se on jaettu tai laitettu leveäksi. Kyllähän hulppeet tilat. No tässä yläpuolella sitten molemmin puolin on yläkaapit. Ja tuossa apukuskin puolella vielä lisäksi tommonen pieni henkaritanko. Ylhäällä avattava kattoluukku ja molemmin puolin tosiaan nämä ikkunat ja kaikissa luonnollisesti pimennysverhot ja hyönteisverhot. Takana on sitten yläkaapit ja tässä keskellä vielä aika näppärä hylly vielä, että jos laittaa puhelimia lataukseen esimerkiksi, koska tämän alapuolella on sitten 230 pistorasia, 12 voltin pistorasia sekä USB ja USB-C pistorasiat. Eli niitä on näppärästi sitten tuossa saa
Saa tabletit, kännykät ja läppärit lataukseen tarvittaessa. Lukuvaloja nurkkauksissa ja näin. Mutta tällainen oli siis Hymerin BMCI 600 White Line. Kiitos kun katsoit tämän videon ja ei muuta kuin tervetuloa uuden Karavan koeajojakson pariin. Moikka!